Jaa, morjesta vaan kaikille sonttimista täällä Solperi ja nyt en jatkaa Minecraft Multiplayeria ja olemme Netherissä viimein. Monesko jakso tää etes on kai? I don't give a shit. Wow! Mua kästi ampuu! Tää on aika semmoilla paikalla, missä täällä varmasti niitä ampuukin aika paljonkin. Jos me... Hei! Mä löysin jo Nether Forcessa! Tuolla! Sinne siis! Tänne päin! Merkataan tämä, että me löydetään joskus tänne. Mä ammuin tätä kästiä. Merkataan vähän paikkoja. Merkataan vähän paikkoja. Oi, okei, mennään. Nyt tehdään kvartseja kerralla. Nyt pitää olla varovainen. Apua, siellä on jo placejäkin. Hihi. Mitäs tästä pääsee? Oi. Tänne mitä? Näin. Apua, missä nää oot? Where are you, my friend? Mitä? Mistä nää menit? Mä en tehnyt soihtuja mukaan. Ai. Mä palan. I burn. It burns, baby. Mä en tehnyt yhtäkäs soihtua mukaan. Se mitään hyvin valmistellut. Ja arvaanko mulla puutakin mukana? Mullakin on puuta. Minä kaivarusin linna. Minä uskallan liikku kunnolla. Sä oot tossa mun yläpuolella. How can I do this? Tuosta. Missä nyt? Tulee. No yritetään, kunhan mä pääsen alas täältä. Moi. Tää on tämmönen viritel... Mennään sitten, onks sulla soihtuja paljonkin? 34, kun käytin tommosen 1000, kun mä merkitsin sitä meidän paikkaa. Oli tuu tänne, tuu. Varo! Ammutaan! Oota, mä laitan tän portaat tähän valmiiksi, niin päästään pakoon olemaan. Hei, Vitter, skelttu. Oota. Ai. Pitää kohta vähän tappaa noita glaseja, niin me saadaan sitten keittopelina. Ja niitä... Ai. Ender-aita. Tulee! Ja kvartsit sitten kerätä vähän myöhemmin. Joo, kvartsia me ei vielä tarvita. Mennään vaikka tähän suuntaan. Niin, sitä kun pitää levuutta, niin voidaan tulla tänne. Ai, sä menit siihen suuntaan, no mä tuun sitten sinne, koska mä en näe mitään. Sokeana vaan mennä. No mennään sit takaa. Katon onko mun kammata. Mennään takaisin. Oho. Apua! Place! No hakataan se. Joo, mut minä yritän äkkiä syö tossa. Nyt! Kauha pankaa! Nyt se lähti menee ihan sama. Oh. Varo! Varo! Tulee taas. Kaksi! Haija! Yeah. Mulla on heltit vähän, mun terveydentilanne vähissä. Äkkiä syö, niin vois rekenata. Mulla on yksi heltti! Varovasti. Varo, tuossa on spawneri! Niin. Let's destroy it! Ajaa, nyt mennään! Kauabanga! Hajaa, hyökkäykseen! Yeah, boy! Ai, mä sain ne molemmat. Yeah. No niin, hyvä. Missä sä oot? Täällä jossakin. Wow, tuonne kiva, ei. Kerroit, että sä oot täällä. Ai, jossakin. No, lähetään vaikka tähän suuntaan. Joo, ei kun heitä tässä haarautuu. Oota. Portaat. No, ei tänne. Minä tuun sinne. Tänne päin. Mulla loppu soihduut. Mulla on enää 18. Tuolla on näyteteluranko. Älä sitten käynyt tuonne päin, siellä on näyteteluranko ja kaikkea muuta. Joo, mä syö äkkiä. Noniin. Mennään. Let's go. Mikä tää loppuu tuohon tossa? Siinä tulee vaan toi. Hei, tuolla on chesti. Missä? Ai tuossa kääntyy alas. Satuule ja jotkut hevosarmat, minä en noita ota. Otetaan vähän tätä. Hornopasta. Hei, tossa on chesti. Otappas se. Kaksi kultamiekkaa. Niillä tekee paljon. Sotasaalis.
What did you get? Two gold swords. Oi, oi, oi! Mitä siinä on? Laita soittu! Joo, joo. Hei, mä sain kallon! Yes! Pitäisikö lähteä vähän käymään kotona, jotta me selvitään sitten näiden tavaroiden kailossa? Joo, sillä... Koska me kuitenkin ei haluta menettää näitä, no niin, joo, hyvä kama. Mm. Ja nuo kallot on niin harvinaisia muutenkin. Joo, mennään. Takaisin vaan pois täältä. Mistä me täältä? Di-di-di-di-di-di-di-di, alaspäin vain. Ja sitten mä teen vähän soittuja lisää. Oi, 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 oi! Mennään pakoon! Apua! Se osui muhun tulella. Varo! Näivettäjä lurkka tulee! Ah! Hyvä! Se näivetti mut! Ota sitä! Ruokaa syö! Mistä me päästään pois? Mä tultuu sieltä päin. Täältä näin, täältä näin. Mistä? Täältä? Eiku, vai täältä? En mä muista. Onko tässä se spawneri? Ei, tossa on se spawneri, joka me tuhoamme. Tänne varmaan. Tänne varmaan vai onko tämä? Eiku joo, tänne päin. Joo. Joo, täällä on kopleporta. Mennäänkö sun reittiä vai sitä mun reittiä? Kopleporta täällä, niin mennään minun reittiin. Nyt täytyy nää saada koriin. No niin. Ja niin, juokse! Run, Barry, run! Tuonne ylös pitää päästä. Kato, tuossa se rinta on ihan hullun kokona, siellä on kulut bileet. Kaikki bileet. Mihin mä paloin? Vai oli... Taisi olla tuo place. Apua, kästi, missä nää oot? Mä löysin tän meidän portaalin. Missä nää oot apua oikein? Mä en ehdi kattoo tässä missä. Missä nää oot, ui? Sä lähit väärään suuntaan sieltä sun portailtas. Apua. Hetkonen, kun täällä on nyt niin paljon porukka, että mä en etä katsoa mihin päin. Mä meidän portaali secret, mä oon meidän secret baseissa. Oota, minä yritän, eiku tuolla päin, joo, nyt mä näen sun nimeen siellä. Let's go! Mä venaan sua täällä. Joo. Täytyy tehdä crafting tablein, et. Joo, ai. Huh. Jee, ai. Mä tipun, tapan itteni tipua. Let's go. Joo. Sinne nävältä ja kallo aarteen. En nuoki vaikka tuonne. No niin, ja mä tarkoitus tuohon ailoon. Ai miten sen tehtiin näin? Joo. Nyt mulla on keittoteline. Noniin. Minä heitän vähän näitä ylimääräisiä tavaroita pois. Pitäisikö tehdä pari tulenkesto juomaa? Paitsi meillä ei taida olla makkavoidetta. Niin, sitä tarvii. Paitsi että me ei ehkä pystytä tekemään sitä, onko sulla yhtään slaimin limaa? On mulla 4. No hyvä, sitten me voidaan tehdä sitä. Nois. Mitä siihen tarvii? Sitten siihen tarvitsee niitä... Tota hornatahkoista niitä tehtyjä juttuja. Niitä tehtyjä juttuja. Juttuja. Eli mitä juttuja? Venas. Ota siitä. Ota slime. Ota slime. Tänne on tänne mis. Niin mikä tanko? Siis hornatahkoista tehdään niitä jutskia. Mistäs ne tehtiin? Tossa. Roihujauhetta. Ja tosta me saadaan Me tehdään magmavoide. Nyt meillä on yksi magmavoide. Nyt me tarvitaan lasipulloja. Lasipulloja? Tuolla on 50 lasia. Mä en kai, että siellä on 50 lasipulloa. Että oh no niin, 21 lasipulloa varmaan riittää. Ne joo. No niin, täytetään ne vedellä. Mukava ääni kuuluu. Osa meni jo veteen, kun ei mahtunut. Minä otin laitan ne. Laitan sitten chestiin, tonne tyhjään chestiin. Tänne vesi chestiin, kun täällä vesiämpärikin on. Fiu. Noin. Kun tänne tarvitsee kai polttoaineeksi roihujauhetta. Ei kun niin joo, kun se tuli siinä yhdessä päivityksessä joo. Ja... Unohtujen koko. Sen takia mä tein yhden vaan tollasen magmavoiteen.
Mutta yhdellä magmavoitoillahan saa 3 podiumia. Tai yhdellä. Se piti ensin laittaa tätä roikujauhaa. Noni. Avonaan nyt. Noni. Ja nyt kelvoton juoma. Kelvoton juoma. No niin, me saadaan 3 tulen kestoa. Se on hyvä. Ja me voitais tehdä niistä räjähtäviäkin. Hei, tehostetaan. Alkaa tulla pimmeä pois, mennä kohta nukkumaan. Me voidaan tehostaa ne vielä. No niin, nyt meillä on tulen kestoskista 3 minuuttia, mä laitan siltä tota. Ja käyväs nukkumaan äkkiä. Joo. Pari sänkyy. Kuninkaallinen sänky. Ja mä tarvitsen sitten, mä craftaan tikkuja. Aika outo, kun minä pelasin niinku sitä ihan omaa survivalia, niin sitten se meni niin, että mä en löytänyt... Tää kestää 8 minuuttia. Joo, mä en löytänyt siinä omassa maailmassa että sitä Nether Fortressia, niin sitten mulla meni vähän niinku moti siihen maailmaan. Elikkä minä ajattelin, että tekisin sitten ihan uuden, semmoisen vähän pitkäkestoisemman sarjan, että... Me pystyttäis tekemään tuossa vaikka poisonikin vielä, tehdäänkö poisoni? Samaa kanssa on tehtävä. En tiedä, että onko jo aloittanut... En tiedä, että onko jo aloittanut sen uuden maailman. Sitten kun tämä video julki tubessa. Mä teen vähän noita myrkkypotioneita. No teepäs myrkkypotioneita. Spider Eye. Ja sitten mä laitan niihin ruutiin niin sitten räjähtäviä. Kumminkin heitetään toisiamme. Ai ai. Oho, miten tässä näyttäisi käymään? Ei kun tee sitä juotava potioni, niin ei kun hyvä. No nyt se on tavallinen juoma. Ai kun niin arvaa muuten mitä me vahingossa tein. No. Mä unohdin laittaa sitä hornapahkaa siihen. Tavallinen no, juoma. No, noin juomat on nyt kelvottomia. Ne pitää nyt juoda. Ai ai. No, juodaan ne. Minä jätän tän kartan tänne, kun sitä ei kumminkaan tarvitse siellä Netheris. Mä juon nää juomat. Mä oon turhia niitä tällä hetkellä. Noin. Siinä vaan ryypiskellä. Nyt mä täytän ne uudestaan. Jos päästäis tänään sinne Netheriin, niin olisi hyvä. Mä käyn hakkeen vähän ruokaa. Missä se hornapahka on? Jossain siellä. Jossain siellä. Mihin hyvin. Se on hävinnyt? No, mistä minä tiedän? Ei se oo missään testissä. Mihin se hävinnyt? Tää? Eiku, joo, nyt mä löysin. Minä että what? No niin, tota tonne noin hornapahkaa. Hyvä, kun mä oon sanonut joku... Mä oon sanonut niinku ite, kun mä oon tehnyt, kuvannut tätä Minecraftia iteeksi, niin mä oon sanonut niinku jotain maksimissaan 10 jaksoa kuvattua yhtä Minecraft-sarjaa. Maksimissaan. Että hyvä saavutus. Meillä on kelvottomia juomia. Hei, tehdään noista juotavia myrkkypotioneita ja juodaan. Joo, se on kätevä. No niin, mä jätän noin ironit tonne, mä otan noin kulta. Otat sä toi toinen kultamiekka, jos sun rautamiekka kato hajoo. Ainakin on. Missä se on? Mä heitin, se on ja, se. Joo, joo, joo. Blu, blu, blu. Hei, mitä, hei sä, haluut sä juoda täältä vähän myrkkyä? Joo, anna tänne. Mikäkö mieli? Anna tänne. Ota siitä. Ei vaan. Mä niin, missä täällä on vaan... Mä vähän pitkitän sitä aikaa, että kuinka kauan se kestää. Redstonea sinne. Mistä täällä on? Eikö täällä edes eläimiäkään oo? Eikö tossa lammas? Sori. Ei oo muita eläimiä tässä. Nyt nää kestää 1:30. Nice. Ja nytten mä laitoin sen ruutia, niin se tulee räjähtäviä. Haluut sä siis juoda ton? Minkä? No noi myrkkypotionit. Joo. Vielä kerkee. Siellä on vähän aikaa. Tuu hakee. Ihan kerkee. No en hae. Et kerennyt, nyt ne on räjähtäviä. Niin tuu hakee. No niin. Mennyt jo niinku videosta puolet jo.
Niinku kolmesta Nyt kymmen. hakee täältä pari myrkkypotionia. Yksi. Kaksi. Tää tuosta puu. Lähdetään ulojaaseen taistoon. Paitsi että mä teen kyllä niitä soihtuja. Joo. Lähetän taas ilman soihtuja. Hyvä idea. No niin. No niin, mä sain 16, koska tossa oli niin paljon noita hiiltä. Pitäis tehdä jotkut ruokafarmitkin joskin välissä. Nyt mulla on tasan stäkki, missä on lisää hiiltä. Tossa on 7. Tossa on 6. Tuolla on 10, mä käytän nää kaikki soihtuihin. Joo, mä jätän nää kivikamat pois, sillä en mä oikein tarvi näitä. Nyt mulla on stäkki 48. Noni, let's go, let's go, let's go! No niin. Mulla näkyy, että se on taas oven läpi. To the nether. Tämä nyt kestää 8 minuuttia tää meidän juoma. Mä näytän mistä sinne pääsi meni kaivamatta. No niin. This way. Follow. Ai, mä osoin just tohon tulle. Eiku oho. Eiku oho. Unohtuko vähän missä se reitti oli? Ei unohtunut. No unohtu vähän aikaa. Unohtu ainakin vähäksi aikaa. Myönnä pois. Tänne näin. Noi. Nyt olemme täällä. Hyi. Ai, mä palan. Mä palan rauhassa. Juo se tulenkästä. Ei vielä. Säästä... Arvaa muuta, mitä mä nyt taas muistin ottaa mukaan. Ruokaa! No. Apua. Ihan sama. Lähetään sitten, kun sitä tarvitsee. Hei, noopi. Samaa. Voi ottaa siitä sitä. Jos sitä saa. Ei saa. Ai, iskeltuu! Täällä on spawneri. Mä en tästä tänne ylöspäin. Ai, mä juon tän. Ah! Aha, että voi tehdä mitään minua. Niin, kuulkas. Ai. Mitä mä otin damagea yhtäkkiä? Oliko vaikka... sinne näille tänne ollut rankko? Mennään nyt tänne päin, tätähän me ei tutkittu. Joo, olipa outoa. Ne ampui tulipallolla, mä join ton potin, mutta mä otin silti damagea tosta, outo. Mä en oo oikein nyt tätä ruokaa pois, kyllä olisi ihan kiva nyt saada, mutta... Tää skeleton. Au. Ai me ollaan nyt täällä ihan ylhäällä. Joo, ja tossa on glowy tonee. Ja tossa on chesti. Wow. Ja siellä on kulta chestplateja tai hevosarmoreita. Hyvin kätevää. Juuri niin. Mulla on 4 ruokapalkkia. Minä haluan nuo glowstoneit. Aa, kiva, tervehdys. Apua, auta. Mulla on puoli sydäntä. Mä näivetyin pois. Siltä se vaikuttaa. Minä yritän näitä glowstoneja. Siis... Mä saamasin taas jonnekin. Ja mulla ei ole karttaa tällä hetkellä, millä mä voisin näyttää. Tuossa luki, että kotisisänky puuttui, tai se oli esteen takana. Olikohan se meidän pari... se sun parisänkyviritelmä vähän ees? Niin. Saattoi hyvinkin olla. Mä inhoan sitä, kun mä kuolen koko ajan. Mä joudun taas juoksemaan. Netteriin hakee mun kalat ja... Minä saan vähän glowstone täältä. No, sulla on elämä hyvin. Jep. Toisin kuin mä joudun koko ajan johonkin bileisiin ja kuolen koko ajan. Joppa, jätetään tuo yksi tuohon. Mulla on nytten kohta stäkki tota glowstone. Tai sitä pölyä. Niin. Hiekka kivipöly.
Mä kerran vähän sun kamoja tästä, niin ei ainakaan kato. Mä tulen kerään ne nuolet, ne on tärkeet. Mä otan ainakin sun potionin tosta äkkiä, niin... Mulla oli 2 niitä tulenkestoja. Juu. Vitsi, miksi ei ole olemassa kuolematta mun potionia? Ja parannusjuoma me voitais muuten tehdä, mutta ei oo hornan hengen kyyneltä. Jos olisi se semmonen, niin sitten me saatais tehtyä niitä. Kyllä. Heitetään vaikka tuolla läpi ja tuosta menemään. Niin. Mä juoksen sinne kohta sairaan nopeasti, paitsi että kun mulla ei oo niitä ruokaa. Mitäs täällä on? Vähän sinne on huono tulla, kun ei oo ruokaa, kun koko vitsi talossa ei oo yhtäkään ruokaa. Ja mä löysin 2 flint and steelia tältä chestistä. Ja timanttihevosarmorit. Mä jätin oikeesti nyt mun sängyn tohon keskelle talon lattiaan, niin ehkä mä sitten spawnaan siihen. Mä samaan tuolta vaikka toi joku vammaisen kivimiekan vahkkaan sillä nyt pihveen. Itselläni. Hevosarmorita kyllä löytyy, mutta ei sitten muuta. Mä hakkaan kvartsi. Musta tuntuu, että mä en pääse sinne enää elossa. No niin. Koska täälläkin tulee yö. Mitä mä voisin heittää ja mun pitäis pois? Mun pitäis nyt löytää eläimiä. Mulla on liikaa tavaraa nyt Einvissä. No kulta chestpletti me ei tarvita niin. No sitä ei kyllä tarvita. No niin, heitetään se menemään. Wow, ehkä mä palaan sinne ja koska mä en pysty oikein kantamaan mitään mukana enää. Päivitä sun painoa. Joo. Vai ootko jo 100 level? Olenhan minä. Minä tulen ainakin sinne. Meidän talon katolla on skeletoni. Okei. Okay. Ei soihdutettu siltä sitä ja täällä on skeletoni. Oho, se kuoli. Sait sä muuten siis ne mun nuolet? Joo. Good. Yritän tulla takaisin. Kunhan minä löytäisin täältä. Takaisin. Ja mä yritän hakata puuta. Jossa selviää vain elossa. Ahaa, ette voi osua. Ette voi tappaa minua. Olen tulen kestävä. Mun täytyy tehdä puuhiiltä, jotta mä voin paistaa jotain. Täällä ei ole yhtäkään hiiltä. Köyhän miehen seikkailut. Köyhän palikka jätkän seikkailut. No sitä nää kyllä vähän niinku on. No ei kvartsi on vähän hakattu. Mulla alkaa niinku pikkuhiljaa hiipua motivaatiota. Äläs nyt. Hyvä sun on puhuu menemään. Mä oon kaikki. Jep. En oo sanoa tässä yhtäkkiä no, no ei mulla vielä motivaatio Overwatchin mennä, no siihen ei mene motivaatio varmaan ikinä. Mulla ei vielä on mennyt, mulla on mennyt aina motivaatio, niin kun mä oon tehnyt Minecraft-sarjaa, niin mulla en oo sanonut yhtäkkiä niin sille läpi vedetty endi asti. Korkeita 10 jaksoa oli yhdessä. Mä ajattelin tehdä semmoisen, voi Jeesus kun noita tulee. Au. No minähän tota tulta pelkä. Minä täällä ei mukavasti hakkaa vaan näitä kvartseja. No oot sä tulossa siis tänne? Koko ajan. Ai, ei saa. Oikeesti nuo kästit käy hermoilla. Kauanko se video ulos aika? En tiiä. Oot sä lähellä portaalia? No just tulossa siitä. Noin minä tulen. Du. 5 minuuttia ennen aikaa.
Sama kai minunkin ottaa tää sänky tästä vielä laittaa se. Mutta... mä laitan sen oikeesti nyt jollekin. Tossa on mun sänky. Että... ja minun on vaikka tässä. Aika hyvin. Noin. Anna mun kamoja. Okei, tuossa. Luo, kiitos. Tuossa. Hä? Onks sulla mun rautamiekkaa? On. Siinä. Noin. No enempää mä menen starttiin. Noni, nyt nukkumaan. Joo, tää mä laitan arvotavarat äkkiä. Tuu nukkumaan. No tullaan. Noin. Korpi. Noni. Krohpy. Noni, voidaan varmaan lopettaa tämä jaksosta. Joo, mutta kiitti kun katsoitte, muistakaa tykätä, jos piditte ja kommentoikaa jos asiaa ja kanatiloksia, jos kiinnostaa videot meikäli. Joo, voit ampua meikäli, että metsä hän oli sitten, kuka hän olikaan. Super. Niin, joku semmonen YouTubeista voi käydä tilaamassa, jos kiinnostaa. Ei voi käydä, täytyy käydä. Ei, kun voi käydä, jos kiinnostaa. Tässä on niinku tämmönen hieno parisen menetelmä. Jossa ei enää nuku kukaan. Niin. Se on vaan niinku semmonen koriste siinä. Mutta ei kai siinä muuta ensi... Kato, mä osaan kävellä takaperin. Wow. Ensi kerralla sitten joskus jatketaan lisätä multiplayeria. Multiplayer. Kyllä. Mutta nyt on taas kuvattu vähän etukäteen näitä. Mä just tajusin, että nykyään jos sä meet nuolen kohdalla ja pidät L2 pohjassa, niin se ei mene siihen boviin. Okei. Okay. No. Mä heitin vahingosta sanoa. Heitit sitten sen siihen. No on mä, niin. Minäkin tuhlaan kaikki potin. No niin, heitetään ne kaikki vaan maahan. No niin. Joo, mutta lopetetaan nyt, ettei tästä pitempää tuuni. Joo, siihen. Moikkelis. Ja hirmeli hoi.